On jo, juoppa sinä nyt sille. Niin, eli niin. Se koskettaa sun... niin. Okei. Okay. Tää on koskettavaa mutta... musiikin. Tää voi kumppurina nyt kuitenkin kiistää kaikki. No se on Eetu etukäden, mä tiedän sitä kaikki. Niin, mä aivopestiin se. Tää aivopesitte sen. Niin. Keneen lupaa? Omilla lupilla. No mitä heil... nyt? Hei. Vaikka tänne maapäin tullaankin, niin täällä sitten ollaan ihan rauhassa, eikä ota oo. Kai me taivutaan. Sä et muista mitään. Sä et muista mitään. Mitä häntä karkkuu? Mä en muista mitään. Häh? Kauan nyt nää on jossain pusseja ojennat. Mitä pusseja? No niin, menehän sinä pusseille sitten tuohon suuntaan, me selvitellään asiaa. En oo lasketu. Mitään kiinnostavaa. No sitä en kyllä epäne yhtään vittu, että en oo lasketu. Tää on nyt ihan justisa. Vito hyvä. Tää on pitää käy. Tuo oli parasta, ei saas vittu ääni mitä ikinä asiakkaasta lähtenyt vittu. Hatunnosto kaverille oikeesti. Hyvä. Tullu takaisin sinne pöytästä kirkonpitin. Oi! Ai perkele! Tänne on. Missä? No siinä vittu menivät tuon ajan yli justiinsa tuonne Mersun takaa. Minne meni? Perkele! Joku aina meni Mersun takaa. Sinun on Mörkö, kapo, siellä! Mörkö teki tuon vittu tahalla, ihan vittu varmaan teki tahalla. Ei se luoda. Justin Bieberi vaan ajoi minun yli. Justin Bieberi ajoi vaan yli. No tämä valkopukuinen Justin Bieberi. Se on Arto Lomsi. Se oli ihan tahalla kosti se minun raamut. Miten hyppäsit tuota saatana? Minä tähtäilin niitä rosvoja tuossa, niin sinä et tuut Mersuna niinku saatana joukus missäkin Tokio Riftissä. Hirvetä linttaa vettä ja minut koneen pellille. Ai ai. Mitä se tuo haluaa? Juh. Mutta henkkarit sulla täällä jossain. Joo, vissiin tuolla taskussa. Joo. Kaapokonna. Vittu. Joo. Nähän pysäytin sinut tän tän. Niinpä taisit mut pysäyttääkin. Joo. Eipä mitään. Lähettää me lampsimman tuonne. Meillä on pitkä matka taivaalle. Ota minä otan pyssy, jos tulee puuma, niin minä lopsata sen. Joo, ne puumat on kyllä vitullisia. Joo, laitetaan tuosta uutta lipasta sisään. Ja... sitten pyssy taskuun vielä. Kun... ei tuskella tönästä, kato täällä. Ei, elä tönästä. Oi, vittu! Nyt tää ampuu nää pippeli-ihmiset täällä! Lähtikö sinä sitä rajetta pitkin työtä? No, en ole ihan
Ei kun täällä on, takaisin, se on kontin takana. Ampuu. Maassa, minä vuoden. Onko side haittu? Kyllä on. Semmonen sieltä vittu. Katalla näyttää ruokahalukkaan kasvavaa. Näyttää herkkuja. Mikä? Oi, oi, oi. Mikä sitä? Kuka rupsas? Oota, paro. Ei täällä ole joku tavara-alueessa. Onneksi saattu työvaatteet päälle kaikki. Juu, tää on helppo homma. No, rapaa tässä roiskuu. Joo, se on kyllä totta tuokin. Oh, oh, hyvin pahoillani on kyllä äskeisestä. Joo, ei se mitään, kyllä se siitä. Hyvä, että rupee ilma kiertämään. Joo, kyllä se lähtee. Jaa, mitenkäs se nyt siitä? Täytyykin miettiä, että pitää. Katsotaas, missä kunnossa nuo. Noin on kyllä siinä kuuluu, saatana, että ei noita kyllä takaisin enää saa tonne, saatana, ei puhtaan. Joo. Joo, nyt jos meillä vittis nopeasti pankkikeikkaa pukkaa tuolla nyt, ilmoitellaan. Joo. Jos meillä voi sit. Tää minkään näköyhtä? Joo. Oikeelle. Aulo. Aulo vaan. Minne päin jatkuu? Onko se suoraan? Ensimmäinen takaa jo, missä kävi. Tää menosit. Kasvit vai? Siis, ei kun otetaan semmonen punainen nauha ja laitetaan. Ai, sinä semmoista lahjapakettia. Niin, semmoista. Joo, vankilassa pojat yllättyy kivasti, kun ne menee sinne sitten. Niin. Joo. Mä olin pystikäs kakkoselta. Joo, ei mä siihen pippeleen, koska ei se, se on toista. Joo, se on hyvä. Niin, ei tarvi nahkahanskoja vettää tässä. Eikä vittu, ne onkin jo käsi. Niin. Tuossa aiemmin oot mennyt koskemaan Katariina Kalliomaan rintaan ja sanonut, että kivat tötterät etelän aseman edessä. Ja sen jälkeen hypännyt pyörän selkkään ja lähtenyt suitsait sukkelaa pois. Ei. Tötterähommat ei toista, sovitaanko näin? Toivottavasti, että sitä Katarinasta ei tuu jäätelökin joskin myyjä. Niin. Tuota joo. Sehän se sitten olisi. Kyllä. Mites jos nyt kuitenkin näin käypi, että Katariina on jäätelö kitskana töissä tai koalkaa palkkaa myymä pehmis tai tötterä jäätelöön. Jätäkö sitten suosiolla ostamatta? Pyydät vaikka kippaan. No nyt sinne! Mitä sinä tänne? 0908. Ei oo näköä yhteyttä ennen. Saa kautta moottoripyörä. Jos joku pääsi sinne vanhoille pirovalaisille vastaan, niin vois katsoa tuleeko sinne. 21 on kohta siinä. Ui saatana, mitä? Se ees osunut! Joo. Mitä? Nyt se pomppi jo tolle. Miten se tolleen rupes hyppimään? Meillä ei muuten ollut liiviä vaan. Ne meni paskaksi. No aikaisemmin. Vitu.
Ai! No niin. Ei, kun kontokin on. Vaikku se oli liikaa nopeita. 163, sakko hommi, juu. Ei voi olla niin paljon. Otatko maskin pois? Paljon. Ei sulla ollut maski. Ei oo maski. Aha. Nyt on kyllä rasistinen. Voi jumala. Nyt on kyllä rasistinen. Eihän pappa näe, kun pappa on niin suki. Perkelle. On järvon arvon. Pidä autoa näkään. Ajokorttikin. Nyt oli kyllä rasistinen kommentti, että nyt kyllä ei sitä sakkoja. Ei sillä ollu maski. Ota nyt maski pois, ei oo maskia. Sullakin maski pois. Hyvä, anteeks. Ei oo maski. Anteeks tosiaan. Niin, ne on lasit, ei maski. Joo, ei ollut tuota, tunneeko se teitä tuo kuljettajia tänne päin kirjoittaa, että on sakko sun etsiu? Mä sanoin, että voisitko poistaa maskin? Se ei sit ollut maskia. Vähän liikkuutin. En sitten tohtinut laittaa törkystä yli nukkuun, että otettiin vähän huomiota loukkasi. Okei, kutti. Eri serifi, olitteko te rasisti? Oho. Ja sit se pyörtyy. Oi jas. Joo, oli vi... Kunno sui kukäli juu. Kivaasten loiski. Missä poika puuttuukin tässä juu? Nois. Sitten me ravistellaan tuosta. Peitikka piille. Sofia joutuu siivoa koko kämpää oikeesti. Vieläkö vai? Sihteeri ensin. Totta kai kysytään vielä papalta vaikka se. Jaakko. Kyllä mä voin pelaa vielä. On. Ai oksenet on keittiössä. Wounded dead or alive. Tuhu. Vastaa nyt on ollut. Vastaa. Minkäslainen olo sulla nyt on? No ihan ok, mutta mun anoppi tekee kuolema, ymmärrän. Ei se siihen kuole, että se on vetänyt viinaa. No se on 80, se on juonut raakana, ymmärrätkö? No, kyllä mä sen nyt käsitän, mutta kyllä sen pitäisi helpottaa tästä nyt, kun on laitettu oikein litkut ja kaikki. Onko sillä ollut auta? Pekoiten ja pikkusen pyllystä puristen. On se härski, elää se. Lähetään helvettiin. Ei. Lähetään! Onko se vielä se elimä tuolla vai onko se semmoinen? Joo. Pappa kengät. Joo, missä? Mitä? Mitkä? Sä et kuollut. Ei kuollut. Emme oo kun... Vittu. Aja Hannu, aja! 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 Käynnistä se! Vittu sitä! Halo, Hannu! Halo, otit? Et oo täällä. Mitä? Niin. Sitä paitsi toi seksuaalinen ahdistelu, jossa mun sylissä saatana äänen hakka. Saatana siis... pysä! Tule poppa tänne. Oota. Heitä meidät tallille. Heitän. Herrasmiehenä. Mitä vittua? Hyvä poppa näitä munas. Oot sä aloittaa. Oot täällä. Miten se ei vaan tuli sisään? Ei mitään, aja vaan. Tuhan työr tänne. Ei se pääse sinne. No niin tekee töitä, etkö sinä huomahan sanoa, että se tanssii? Kato kun sykkyilee. No ei, mitä se sille söi lähellä? Ei sovi tänne mitään. Elä pillaa Hannu nyt hyvää showta, kattella vaan Janotille. Näytis kieltä. Otetaanpä huumekoja, otakko kielen ulos. Ei tarvitse äänehtiä, laitat vaan kielen. Joo, ne kattuminen. Sitten raskaus tehtiin.